Hei ja mahtavaa huomenta. Tänään teenkin tämmöisen vähän erilaisen tulkinnan. Nyt teen tämmöisen yleisen. Älkää antako häiritä tämän pienen sotkun täällä. Meillä on pieni ihminen, joka asuu täällä näin. Enpäs ole aikoihin tehnyt silleen tulkintoja, mutta ystävä pyysi, että teen hänelle tulkinnan, niin sitten päätin, että teen muillekin tulkinnan. Tällä yleisesti, no ehkä mä nyt kuitenkin pian tuolla. Joo. Katsotaan. Tämmönen vähän erilainen tapa. Tässä jostain syystä saanaamana varmaan joku muumipappa. Ja sit jostain syystä mä en ikinä laita tätä pinssiä. Mutta tänne laitan. Tää on tämmönen... Ja mistä perintönä mä oon saanut. Keneltä on saanut, en muista. Ja sitten vielä korvakurut laitan. Jota mä en laita, koska mä yleensä saan ihan kaikesta melkein allergisen reaktion. Niin. Otanpas katsomaan, että tuolta telkkaria tuolta ikkunan kautta. Joo. Lähdetäänpäs liikkeelle. Mä nostan nyt 3 korttia tästä. Oi! Täältä tuli menneisyys selän takana toimiminen, valehtelu, pettäminen ja manipulointi. Tämä on menneisyyttä tuo miekkojen 7. Näyttäisi olevan tämmönen vähän kettumaisen näköinen tyyppi. En tiedä, mä näkin semmoisen erikoisen kelloajan kuin 858, en tiedä merkittiinkö se mitään, mutta joo. Tämänhetkinen tilanne on suru, pettymys ja epäonnistuminen, itsesääli ja uhriutuminen, katumus ja häpeä. Onko sitten menettänyt jotain, mutta kuitenkin siellä on aina uusia mahdollisuuksia. Tässä on tuo kuppien 5, eli jonkinnäköistä menetystä. Ehkä tässä nyt heijastetaan tähän, että joku on valeillut tai puhunut tai tehnyt selän takana, jonka takia sitten tästä on seurannut sulle surua, pettymystä ja ehkä jopa menetyksiä jollain lailla tähän hetkeen. Ja täällähän on tulossa sinulle viettely, romanttisuus, charmi, aloitteen tekeminen, seuraa sydäntä, ehkä muusikko. Olisitko sä musiikillinen ihminen? Mutta joo, näyttäisi niin kuin siellä olisi jotain tulossa. Ihan uutta malja ja ritari nyt on saapumassa, joka vähän niin kuin puhuu tämmöisestä niin kuin rakkaushommasta elämässä. Eli rakkautta on tulossa. Joten otamme tämmöisen Clarify Love Situations kortit. Tässä justiinsa mä en ole siis aikoihin tehnyt tulkintoja ja mulla on ollut eri kortit ja sit mä oon nyt kerännyt uusiksi näitä kortteja. No, nyt vasta niin kun periaatteessa yhden tulkinnan aikaisemmin tehtiin yhdelle kaverille yhden tulkinnan ja nyt tuntuu, että ei nämä edes pysy keessä. Onko tässä jonkunnäköistä sekaannusta? Sieltä on poika tulossa. Kato, tuntuu, että niinku ihan nihkeät kortit. Tämmöset niinku ei mene läpi, ei siis millään. Otetaanpas tästä nyt yksi. Elikkä looming agenda. You have different ideas about love and intimacy.
Intimacy. Eli sulla on erilaiset ideat rakkaudessa ja intiimil juttuissa. Niin sanotusti. Tämmöinen kortti. Ja sehän kertoo, että ehkä tässä niin kuin tämänhetkisessä ja edellisessä tilanteessa on ollut vähän epäonnea siinä rakkaudessa just tämän takia, että kun te olette vähän niin kuin... Mulla tuli semmoinen mieleen, että olisiko tässä nyt enemmänkin semmoinen vähän niin kuin väärin ymmärretty toisia ja ehkä siitä sitten aiheutettu tämmöistä ihan kauheata draamaa, joka ei sitten niin kuin palvele ketään ja teillä on sitten tullut jonkunnäköinen ero ja nyt oot menossa uusille vesille jonkun ihmisen kanssa. En tiedä yhtään, että mitä sieltä tulee, mutta mä nyt katson ihan hassusti näitä kortteja, mutta tämmönen kuin Past Life Oracle Cards. Mä en nyt osaa oikein tätä englantiakaan. Kommunikaatiohäiriö. Niin. Vähän kääntän näin. Mä toivon, että tässä niinku kehitettäisiin näissä videokamerassa tämmöistä zoomimahdollisuutta vähän enemmän. No niin, eli tähän vaikuttaa Mä en edes osaa sanoa tätä. Nyt mä en voi ihan kuulla, että mulla on tässä tämmönen tabletti, niin mä ihan googletan, että mä osaan ja mä en osaa edes sanoa että miten toi nyt menee englanniksikaan. Tää on ihan hyvää harjoittelua. Suomeksi tämä ensimmäinen sana on vainoaminen. Vainoa sinua ja sitten mä näytän tämän kortin ihan hetken päästä. Tutkimus. Onko tässä jopa tullut niin pahoja sanan... Kato, ihan. Sanaharkkoja tai miten sitä sanotaan näin, että se on mennyt ihan lain toiselle puolelle tämä vainoaminen tämän toisen henkilön puolelta sitten, joka on. Mutta varmaan siinä niin kuin edellisessä elämässä, kun tämä on Past Lives korttipakka, niin siellä myös on ollut jonkunnäköistä vainoamista ja siitä ei ole sitten päästy sielun levelillä mitenkään eteenpäin ja se nyt heijastuu tähän tämänhetkiseen elämään, että siis jollain lailla sun pitäisi sen niin kuin, miten se sanotaan, no eihän voi oikein niin kuin, jos ajatellaan niin kuin järjen kanssa, niin eihän sitä niin kuin voi edes millään lailla harjoittaa, jos joku alkaa vainoa sua, että sua ei vainottaa sitten niin kuin, tulevaisuudessakaan. Vai voiko? Tai se olla sitten niin jääräpää ihminen, että ei vaan anna ihmisten vainota. Jaa, tässä onkin syvällisiä mietteitä. No niin, otin joka tämmöinen The Sacred Self-Care Oracle. No niin, intuitiosta puhutaan. Intuition. 28 numero. Kuuntele intuitiota tämän myötä. Ja kun tässä näkyy, että tässä on täällä on vainoamista ja kaikkea, mutta sitten jos sä kuuntelet intuitiota ja kaikkea, niin mä luulen, että sieltä tulee tää maljojen ritari tulevaisuudessa. En osaa tämän paremmin nyt tätä tulkita, mutta intuitiota. Ootas, jostain syystä mulla vielä tuntuu. Mä joudun tästä nyt kattoo. Nostalgia, lapsuus, koti.
Joo, muistelee menneitä, lapsen sisäinen ääni, vanha kumppani. Onko tässä sitten se, että sä et oikein päästä sitä vanhasta kumppanista irti, vai onko se siitä, että sun pitäisi vähän niin kuin muistella lapsuutta ja kotijuttuja, ehkä mennä jopa käymään kotona, että sä saat sitten kasvatettua itsesi tästä ihmisestä, joka tässä on tämmönen paha suopa, niin itsesi irti, jotta sinä löydät maljojen ritarin. Olisiko tässä semmoinen nyt takana? Joo, oli mielenkiintoista. Katson sitten ehkä tulevaisuudessa taas tulkintoja. Mutta en tehdä nyt, kokeilen, jos mä saisin tehtyä englanninkielisen tulkinnan. Joo, mutta semmoista tällä kertaa.